Moikka ja tervetuloa meidän tallille. Mä esittelen teille vähän paikkoja, niin tiedätte sitten mihin mennä kun saavutte tallille. Mennään! Eli ensimmäisenä saavutaan tähän meidän aulaan. Tuolta löytyy toimisto. Tältä puolen löytyy vessat sekä lukittavat säilytyslokerot ratsastustuntien ajaksi. Meiltä saa myös lainaan ratsastuskypärän tunnin ajaksi, kunhan muistaa sitten palauttaa tunnin jälkeen sen takaisin. Seuraavaksi voitaisiin mennä tuonne tallin puolelle katsomaan, mitä sieltä löytyy. Kun saapuu tänne tallin puolelle, kannattaa ensimmäisenä käydä tarkistamassa oma ratsu tuntilistoista. Sieltä näkyy opettajat ja opettajien tunnit. Tuntilistojen vierestä löytyy myös tallin kartta, mistä löytyy kunkin hevosen karsina. Täältä myös käytävien päistä löytyy samanlainen kartta ja löytää oman ratsunsa. Hopotista näet hevosen kuvauksen kohdalta, mitä varusteita hevoselle tulee ja mitä hoitotoimenpiteitä tulee tehdä tunnin jälkeen. Kun aletaan varustamaan hevosta, niin käytävän päistä löytyy jokaiselle hevoselle omat nimetyt harjapakit. Sitten täältä pienemmästä satulahuoneesta löytyy ponien varusteet ja isommasta satulahuoneesta hevosten varusteet. Tunnin jälkeen on tärkeää pestä hevosten kuolaimet. Tuolta löytyy hanaa ja täältä löytyy pyyhettä kuolainten kuivaamiseen. Täältä pesuhuoneesta löytyy myös meidän jännesuojat este- ja puomitunneille. Viimeisenä käydään vielä katsomassa, mistä löytyy hevosten juotto-ohjeet. Hevoset on tärkeää juottaa tunnin jälkeen hyvin. Meillä hevoset juotetaan mässillä ja tuolta löytyy sinisiä ämpäreitä, joista hevoset juotetaan. Kiitos kun katsoit, nähdään tunneilla!